Alamäkiä ajaessa on erittäin tärkeää tiedostaa riskit suhteessa omiin ajotaitoihinsa, jotta matka jatkuu myös mäen alla. Pidä ajoasento matalana, painopiste tasaisesti pyörän päällä. Mitä jyrkempi alamäki, sitä enemmän painopistettä pitää siirtää taaksepäin. Teknisessä alamäessä pidä kammet vaakatasossa ja mikäli mäki on pitkä ja kovavauhtinen, niin siirrä ketju isolle rattalle, niin vältyt sen tippumiselta. Jarruttaessa pidä jarrulla ainoastaan yhtä sormea, jotta voit muilla sormilla pitää kaavasta kiinni ja käyttää vaihteita. Myös alamäessä on erittäin tärkeää nostaa katsetta ylöspäin, jotta näet koko laskun ja löydät sieltä parhaan ajolinjan. Jarrutuksessa vältä lukkojarrutusta. Alamäessä pidä vauhti kontrollissa pääasiassa etujarrua käyttäen ja vain välttämättömissä tilanteissa ohjaat lukitsemalla takajarrua. Sateella juuret ja kivet ovat erityisen liukkaita. Huomio aina, kun edessä on juuria kiviä, että pikkusen löysäät jarrua niiden kohdalla. Anna renkaan pyöriä, jotta rengas säilyttää pitonsa. Sileen reitti ei aina ole se nopein. Katso aina se kokonaisuuden kannalta jouhevin ajolinja ja sitten kun vauhdilla alas. Eikö se mennyt aika jouhevasti?